tänään me pelataan Pakpankaa Dress to Impress-peliä, eli me kokeillaan tätä duoa. Ja jos et ole nähnyt, niin Pakpan kanavalla on tai on tulossa myös oma osa tästä, missä me pelataan eri pelit. Eli tämän videon jälkeen kannattaa käydä katsoa se, jos et ole vielä kattonut. Eiköhän mennä suoraan vaan pelaamaan ja ottamaan voittoja toivottavasti. Apua, mä en sit tiedä, meidän pitää vähän sopia sit, että mitä me tehdään, että me ei olla ihan niinku... Te oli ihan silleen taivas ja päivä silleen... Mitä? Tanssimuoti, vokue-esityksiä, mä en tiedä. Voidaanko me tehdä balleriina? Eikö se ballroom niinku silloin, kun oli se mikä vuosiluku olikaan, niin silloin oli niitä juhlia, mitä ne järkkäs? Niin tehdäänkö me sitten joku balleriina? Joo, tehdäänkö balleriinat meistä? Mitä mä kans ymmärrän, niin tossa on mustaa, liilaa, vihreää, semmoista vähän tummahkoa. Ehkä liila. Oi, mulla on päällekkäin ihan kauheasti kamaa. Tavallaan, pitäisikö meidän tehdä silleen... Niin, Toinen on vaikka musta ja toinen on liila. Koska vihreä on vähän silleen... Ei oo periaatteessa väliä kumpi. Mä otan täällä VIP-puolella on tommonen korsetti. Jos sä oot ottanut jo sen liilan, niin mä voin olla musta. Joo. Mä otan varmaan nämä pitkät korkkarit. Sitten mä en yhtään tiedä, miten ne poset menee ja kaikki, koska ilmeisesti siinä on duo-pose-kategoria. Ja sitten kun yksi painaa, niin molemmat posee, tai sitten me posetaan ihan eri aikaa. Vitsi, voi jotenkin stressauttaa ihan sikana tää Toi aika kuluu, ja sit mä yritän silleen, että mä yritän silleen, että se edes vähän mätsäis sitten niinku sun tohon väriteemaan, niin on silleen Eli jos mä laitan noin, sit mä laitan tänne liilaa, sit mä mietin mikä se on noiden väri. Oi niin, hiukset, mä vaan niinku tuijotan sua, mä silleen, ehkä mä nyt teen tää about valmiiksi. Kunnon kyyläys ja se, niin mitä teet silleen? Ai niin joo, millaiset? Niillä on vissiin hiukset kiinni, semmonen hyvin... hyvin oi ei. Ihan alin, se lanan hiukset. Tossa se ainakin. Mä voisin laittaa mustat. Ei vitsi, mun noin yhdet on. Onpa nätin näköiset hiukset. Ota täältä nää. Oh no. No, missä sä oot? No. Minne sä hävisit? Oh no, minä olen tässä näin. Missä sä olet? Mun pitää laittaa itselleen nopeaa värit. Sä oot harmaa. Ai niin, koruja. Mut jos sä saat täältä nämä yhdet sukat, niin sit me ollaan ainakin matchi. Se on sukat. Mä en tiedä enää missä sä olet. Täällä takana. Mikä on takana? Siinä. Meillä on enää noin vähän aikaa. Tässä mekossa on tommoset sukat. Minulla ei ole koruja. Noin, minulla on sukat. Mä laitan niin vähän liilaa sävyä. Noin. Joo, äkkiä koruja. Mä oon tämmönen musta ja liilan sekoitus. Jos me ei voiteta, niin sit mä suutun tälle pelille. Hei, oisko tää? Tässä on tämmönen koriste. Mä en tiedä, mulla on enemmän semmonen olo, että mä olisin menossa jonnekin kyseenalaiseen paikkaan tekemään jotain showta kuin... Me ollaan kauniita. Me ollaan kyllä aika nättejä. Haluatko sä jotain kukaan muuten? Tai tossa on toi pinkki. Oikealla, alhaalla. Oh no. Äkkiä vaan värit. Oh no! Apua! Ui, mä edes esi. Oh no! No. No, hirvittävää noin. Okei, nyt. Ehkä kauniita. Tavallaan... Joo, harmi toi rusetti. Mä ehtin säätää sen väriä, mutta se näyttää hyvältä. Okei, nyt... Mä voin yrittää, mutta mä en sit tiedä, että miten se menee. Tämä on sitten sinun vastuulla. Tuossa on Sync with Duo, mä laitan jees, okei. Siis tää on ekaa kertaa, kun tää on niinku meidän ihan eka peli, mitä me pelataan duossa. Nyt mun pitää, mä en tiedä, että oh my god, mä en tiedä mitä nää poset on, täällä on niin paljon. Mutta mun on pakko sanoa, että... Tää kyllä... Tai siis... vastuullasi. Mä en osaa, kun mä en tiedä, että tää aihe on tosi outo. Vähän silleen niinku, että... Enpä tiedä. No. Siis mä veikkaan, että tää on se, missä tanssitaan niinku just näitä tanssi... Okei, siinä ollaan me. No niin, pistä parasta. Se ei toimi. Nyt toimii, noniin. Wow, hei, nyt me ollaan balleriinoja. Pitikö sun painaa jotain? No kun siinä luki se no, niin mä ajattelin, että se on niinku automaattinen semmonen, että okei, nyt se niinku no meinaa, että jos mä painan ei, niin se ei synkkaa. Mutta jostain kumman syystä se ilmeisesti olikin silleen, että
pitää painaa sitä, niin jee, synkkaa! No niin, toi oli ihan sikanätti. Oi voi, oi voi, oi voi. Okei, tää näyttää enemmän semmoiselta ilta-asulta. Ai niin, mulle jäi päälle se, kun kaikki kommenteissa on silleen, että Joo. painan vaan 1 tähden. Mä otan vaan silleen, joo, en paina tähdet. Joo, siis mäkin kokeilin yhden videon silleen, mutta sitten mä kuvasin myös niinku normaalisti, että mä niinku äänestin ihan normisti, niin musta tuntuu, että ei se niinku, kyllä se silti niinku jotenkin pystyt ihan hyvin. Ei se niinku, silti sä niinku pääset vaikka 3. ja silleen, toi on kyllä nätti, mä annan sen 2 tähteä. What is this? Oho, sieltä tuli balleriinojen balleriina, tai tanssijoiden tanssia. Voisit sä seistä, niin mä näkisin sun outfitin. Mä annan tuolla 1 tähden, ei toi ole ihan nonsense. No toi on silleen, kun se on tullut, mä en näe mikä paita sillä. Jep. Please, Okei. peli. Anna arvoa, anna arvoa. Niin. Mä tein 2! Mitä? Oi, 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 oi. Ai. Wow. Eli me saatiin 21 tähteä. Oi vitsi, nice. Hei, eka peli duossa me ollaan heti 2. Mä oon nyt kokeillut silleen, että mä en niinku edes liivaa, että kun tulee joku teema, niin sit mä oon silleen, minä teen tämän. Okei, vanha Hollywood. Hollywood. Eli tehdään taas varmaan vaan joku mekko, joku pitkä mekko varmaan. Eli tää on Mulla on semmonen häksi tähän kyllä, mutta en mä tiedä, sä voit tehdä kyllä erilaisenkin, jos sä haluat, mutta ainakin haluatko sä kokeilla tehdä semmoista vai ei? Mulle käy ihan kuinka vaan. Siihen Olen tarvii vapaa ideoille. mansikkamekon. Aha. Sitten kun sä oot siinä vaihtamassa väriä, niin pystyy leikellä mekkoa, niin ottaa vaan hameen. Kellä, miten sinä leikkaat? Siinä on tommonen, tossa missä on noin väripyörä, niin tossa vasemmalla. Niin sitten, kun tähän vaan laittelee paljon monta hametta päällekkäin, niin tulee leijereitä. Vippipuolella on parhaimmat hameet. Aivan. Esim. Tämä hame tästä, sitten tää missä on rusetti. En mitään. Ja sit vois vaan, mitkä värit me laitetaan. Mä voisin laittaa punaista. Kaikki pitää vaan vaihtaa nyt. Tällä kertaa, niin mä voin olla vaikka... En mäkään jaksa, se on musta. Mikähän? Mä voin olla... En mäkään olla. Sininen. Mä oon sininen. Joo. Mut pitäis mulla olla tumman sininen vai tällainen haaleen sininen? Ehkä tumma, koska mulla on tämmönen viininpunainen tumma. Mutta joo, tää mekko näyttää nyt jo niinku ihan sika hyvältä. Sopisiko tähän tää korsetti vielä? Sopii joo. Sä oot silleen tervetuloa katsomaan mun häksejä, mutta mä oon ihan liikaa kattonut, siis mun TikTok on täynnä näitä. Tästä jaetaan netten häksejä, että jos joku haluaa voittaa tässä pelissä, niin olkaatte hyvä. Mä otan vaan jotkut peruskorkkarit ja sitten hiukset. Itse asiassa tää hiustyyli. Oho, nyt mulla on 2. Oota, mä otan kumpi? tämmönen. Niin joo, niillä on tommonen oikein lyhyt. Mä otan hiukset pois. Sitten tää vois sopii. Tämmönen karva tämmönen juttu. Odota, minä etsin Tää. Okei. Me ollaan fancy. Jep, sit mä laitan kynnet, laitetaan punaiset kynnet. Mun meikkikin on aika hyvä, mutta... Tai hyvä, kun mä oon siis tallentanut, mä en tiedä, oot sä ostanut nää custom meikit vielä? In. Se oli niinku... Tulisin vähän turhuuteen tuota. Joo, siis mä oon pelannut tätä niin paljon, että mä oon saanut ostettua noita joitain niinku vaatteita, mutta mä vaan katsoin, kun sä ostat noin kaikki vaan silleen, ei, sä olisit voinut ostaa ne niinku ihan tälleen pelaamalla, mutta... Pitäisikö me ottaa toi hattu? Joo, toi on täydellinen. Sitten mä laitan rusetin apua. Minun pitää saada hattu siniseksi. Mä laitan alemman punaiseksi ja sitten ton päällisrusetin 3 mä laitoin mustaksi. Mä yritän kerätä näitä seteleitä silleen, että mä yritän Rahaa. näitä silleen, että saadaan parempi chanssi, vai miten se meni, mitä porukka sanoi, että taktiikkana on kävellä ja kerätä näitä. Ahaa, joo. Noniin, katsotaanpas miten Oh my god, äkkiä, mitä? Hertpo se duo. Oikein, ei paineita. Ui, Niin, näyttää nätiltä. Wow. Ylälää. Apua, mä vaan rämppään näitä. Oi se äkkiä Mä vaan kääntyilen vaan. Se on huono olla ihan ekaa mun mielestä.
Mut sit tavallaan me annetaan pohja silleen, että sitten jos kaikki... No joo, en mä tiedä. Ainakin on vahva tunne vielä, koska tää näyttää taas vähän semmoiselta iltamekolta tää. Totta, kun tää on musta. Mikä Tää näyttää kaupoilta, hän vissiin tajusi sen vähän väärin. Sori, sä saat yhden. Mun ei tarvii painaa, joku just kommentoi, sun ei tarvii painaa yhtä tähteä, mutta silti se on jotenkin tapa. Mä oon silleen 1. Tulee automaattisesti silleen, että tulee olo, että jos mä nyt en paina sitä, niin sitä ei oo painettu. Yeah. Silleen. Se on taas cowboy. Tää on niinku... No matkinut, tiiäksä. Yksi on laittanut ton hatun, sit silleen, mäkin laitan ton hatun. Cowboy-tyyli, minä teen äkkiä cowboy. Katsotaan toinenkin duo. Toinen on cowboy ja toinen on vähän sinne suuntaan. Se on ottanut ainakin samat hiukset kuin meillä. Noilla mä annan 2. Jos toi olisi 1, niin toi sais 3 toi pinkki, mutta toi 1 oli kyllä sellainen niinku musta lammas, jos noin voi sanoa. Tääkin näyttää semmoiselta iltaa. Mä en tiedä, onko se noi hiukset, jotka tekee ainakin mulle sen, että tää ei mene ihan tähän tyyliin. Jep, ja vielä vanha Hollywood. Ehkä niinku nyky-Hollywood niin on tommoset hiukset, mutta vanhas mun mielestä on silleen lyhyet hiukset. Ja... Siihen aikaan styli se Jep. Okei. Tää on hieno. Ei vitsi, me oltais voitu laittaa toi silmämaski-homma. No mä annoin peräti 2 tähteä, koska hän oli löytänyt asian, mitä mä en edes huomannut. No oi ja voittajat. No ei päästy edes. Mitä noit pikska? Täällä on nyt kaveriporukka tullut pelaamaan, koska se että tommoset voittaa. Me oltiin 4 siis, se on ihan hyvä, mut siis... Niin lähellä, mutta... Kattokaa katsojat. Okei, toi 1 oli oikee, mut siis 2 ja 3, niin anteeksi, mitä te... Toikin kirjoittaa hau. Okei, miksi minä voitin tyylillä silleen? En tiedä. Kissa no me oltiin hyvä 4. Hyvä kissa tuli huoneeseen, mä otin just kissaa täältä inventaarista. Just toi musta kissa tuli tänne huoneeseen. Pelottavaa, mä sain etiäisen sieltä. Okei. Täällä on jossain ilmaspuolella tämmönen turkispaita tai tämmönen, niin sen jos laittaa ruskeaksi. Pitäis me ottaa sitten nää kengät tästä ja me saadaan tästä karvaset jalat. Vaikka joo. Mä otin nyt noin ylipolvenkin sukat tähän täältä. Minä yritän katsoa, kun täällä on niin paljon. Mä otan myös ne. Mitkäs vaatteet tähän sopii? Sä voit päättää. Mä oon nyt 2 rondia laittanut silleen, että nämä. Ainakin vippipuolella. Oh my god. Pääsit sä tähän takas? Eiku kyllä sä pääset, kun mä oon täällä, niin se saattaa joinaa takas. Sulla on vaan kiire. Okei, nyt se tuli takaisin. Jos ei se nyt räpsyisi, niin mä yritän ehtiä joinata sinne mukaan. Mä en tiedä, kuuleeko sä mua? Kyllä mä kuulen, joo. Tää näyttää hyvältä. Mene pois, logo, minä en näe mitään. Hetkonen, onks mä samassa pelissä sunkaan? Oot sä Werewolfes vielä? Ei, se on Warlocks. Liivaa siitä ja koita tulla Mun pitää tulla... Paljonko siellä on aikaa edes? 3 minuuttia. Mitenkäs mä nyt näen, kun mä oon servereillä, mistä... Mun Eikö niin, mä pääsen kaverilista. Tai en mä tiedä, mä koitan nyt uudelleen. Mun mielestä kun sä vaan joinaa, niin se pitäisi ehkä tulla. Meillä on 2 minuuttia, niin ehkä vaan mennään uuteen. Joo. No niin. Mut hei, nyt kun me ollaan tässä, niin haluatko sä rahaa? Siinä on sulle parkour. Ahaa. Koska jos joinaa tällaiseen keskeeräiseen, niin sit voi vaan parkouraa tonne ja tuolta saa paljon massia. Please, netti, älä enää katkea, minä ei kuule mitään. Tää on niin kovalla taas. Mä oon silleen, sä et kuule mitään. Eiks Witch on noita? Vai joo? Joo. Missä se noita hattu on, mikä kaikki aina käyttää? Noita hattu. Vai onko se joku Diy-hattu? Oh my god. Nyt äkkiä Google. Mä nyt ihmettelisi, jos soisi. Oi ei, tää on tosi lakinen servu, jos... Vai onks mä ainut? Mulla ei kyllä lagaa. Mulla on vähän äsken nyki toi Toimiiko se nytten paremmin? Nämä vähän tekee semmosia, että nää niinku vähän kävelee paikallaan, sit ne yhtäkkiä piuu. No, sä et kuvaa, niin se ei ehkä haittaa. Niin, onko se kenties tää hellehattu, sit ne on yhdistänyt siihen jonkun Tiedätkö se hellehattu ja sitten se kruunu tuolta koodijutusta mustaksi? Joo, just se. Ovelaa. No niin, sit mä laitoin ihosta valkoisen, kun mulla tulee jotenkin mieleen. Voisi olla valkoinen. Niin, jos teekö oikein semmosen noita akan.
periaatteessa tähän voi vaan laittaa mekkoja. Nyt ei ole periaatteessa väliä, niinku, että tekee vaan niinku, millaisen haluaa. Mä teen vaan mustat mekot tälle. Laitan monta päällekkäin. Jos mulla on tästä oikein röyhelöt, mä en tiedä miksi mun noita on näin röyhelöinen. Mä menen hakemaan vähän Toimiikohan sulla? Ei vitsi, kattokaa. Siellä se kävelee paikallaan. Mä menen hakee jotain. Se teki sen Halloween jutun. Noni ja disconnected. Pakpan netti on nyt jotenkin ihan junttoras. Lähit se pois taas tästä? Vai oot sä vielä tässä serus? Oh no. Voihan. Toivottavasti se nyt pääsee vielä takas. Laitetaan pitkät hiukset. Eikö sä edes tullut tähän takaisin? Pääsisin takaisin. No, mä olen nyt takaisin, mä oon varmaan alasti taas. Oi, pylli mä olen alasti. On kyllä ihan superärsyttävä toi sun netti. No nyt se ei lagaa, joten mulla on ehkä nyt chanssiä, jos sormet ristiin se toimisi nyt niinku silleen. Mä en muuta pyydä. Ei saisi haukkua tätä konetta mielessä niin paljon, koska se kostaa sen. Näköjään. Speedrunaat vaan. Voi. Helposti sanottu. Hei, no voiko noidalla olla siivet? Miksei. Onko sä tiennyt, että tästä saa 3? 3? Mitä 3? Kato, missä mä oon sun edessä. Odota hetki, minä huomasin, että minun helmani. Siis mitä, mulla on joku korsettikin. Sä olit tehnyt vahingossa, sä olit laittanut 2 noita korsettia päälle. Sä olit tehnyt sen häksin, millä saa Halloween naaman sun mekkoon, niin sä olit vahingossa tehnyt sen. Mitä? Jep, mä vaan katsoin. Sit sulla tuli se disconnect. Mä olin sellainen, sä on tehnyt sen häksin. Äkkiä se kissa täältä, ja sitten kissalle mä haluan... Joo, kissa, laitetaan kissa. Minä haluan hänen ei mustat, vaan punaiset silmät. Ai, noinhan on demonikissa. Noin, täydellistä. Niin mitä mun piti tehdä? Niin, mulla ei oo härrekuut. Nette. Apua. Minulla on kasvoja! Oh no. Haluat sä siivet? Tee itsestäs valkoinen, sä et varmaan ehdi tehdä susta valkoista. Mulla ei oo naamaa! Odota, mikä on hirvittävä naama? Tuo ei oo hirvittävä naama, noin. Mä en ehdi tehdä enää valkoista, olen pahoillani, että olen tällainen copycatti. Jos sä painat näitä, en mä tiedä, ehiks mä painaa siipiä. Ja sitten kun niitä muokaa... Nyt mä painoin äsken jotain, mä en tiedä mitä mä painoin. Noin, mä painoin sitten siivet. Sitten kun sä muokkaat niitä, niin sä voit leikellä niistä niinku 3 wings. Mä tiedän, eikö sä painaa sitä. Sanoo, että mun stressilevel ei kestä 8 sekuntia, vaan laitan valkoisen kissan. Oi, noin. Ehkä ihan kauheasti stressilevel. Siis Pakpan netti, ei niinku, no täällä on pinkki. Täällä on pinkkinoita. Pakko sanoa, että pinkkinoita on vähän ristiriitainen mun makuun, mutta siis hänen tää netti. Jos olisi ollut enemmän aikaa, mä olisin tehnyt vihreän version, oikein se mädäntyneen, mutta tässä ajassa mun piti vaan äkkiä laittaa jotain. Tää on netti. Hei niin joo, me ei oltu vissiin ups, oh my god. No, sinä saat minulta 5 tähteä. Mä annan myös sulle. Oikein tällainen, jos saataisiin mä mietinkin. Mä olin silleen, että kun tossa ei lue sitä duo-juttua, mä oon silleen, missä pose? Mäkin rupesin katsomaan, ai niin, nyt mun pitää poseta ite. Mä en voi laiskota. Hei kattoo, joku teki tällaisen, mä en oikein tykkää tosta mekosta. Ehkä. Liian ei noitamainen mekko. Nyt se näyttää siltä, että sä oot mun copycat. Niin näy. Voi perkele. Oh my god. No. Pahoittelut Pakpan netin takia. Emme olekaan duossa, mutta ensi roundi olemme. Nyt koitetaan vaan, että molemmat pääsee pistelistalle. Kyllä äänestää toisemme voittoon. Tällähän ne kaikki tekee. Niin tekee silleen kavereiden kanssa. Oho. Mä en ole ainut, joka unohti kasvonsa. Tuolla on vähän I didn't have time to finish. Hän sai 2 tähteä vain sen takia, että puku on upea, mutta missä kasvat? Vai oliko sulla tommonen sininen meikki sillä? No ainakin siinä olet upea sinä ja muista posea. No niin, 5 tähteä näyttää upealta. Joku laittoi 10. Älä sano, että mä tuun sun perässä copycattina silleen. Onneksi mä en laittanut noita siipiä. Joku laittoi that's actually amazing.
Oh no, copycat is coming! Voi pylly, mä en edes lue chattia, mä en kehtaa. Hei, se laittaa and tats. Kiva kuulla, että tykkäätte minun Joku laittaa, duo. niin, joku laittaa, että se oikeesti antoi 5. Kato! Mitä? Minä olen ekana, anteeksi. Nice. Mitä? Kiistää ihmisiä. Anteeksi, mitä? Goblins. Halutaanko me tehdä joku No. Jos me tehdäänkö goblinit? Käy. Eikö se ole vihreä? Oh my god, mä unohdin mitä romia ne on. Ei Ne se on haittaa. vihreitä. Joo, no niin, me tehdään goblinit. Tälleen niin. viimeinen hahmo tosta. Se on liian vihreä. Mä tein semmosen niinku väripyörältä. Tiedättekö, että jollain oli hyvän värinen vihreä. Semmonen, mikä väri toi on? Vähän niinku zombien värinen vihreä. Joo, tää on hyvä. Sitten, täällä on siis, mä en tiedä, täällä vippipuolella on tämmöiset korvat. Mä en tiedä, oot seikin kattonut. Joo. Niin toi ruskea korva on silleen, että se ottaa sun ihon värin sitten. Joo. No nyt mä löysin meikin, joka tekee tästä semmosen ruman ripulin värisen, semmosen vihreän ruskean. Tuolla. Mikäs? Noi on täydelliset. Mitäs me puetaan päälle? Halutaanko me olla semmosia niinku... No täältä sais jotain merenneito rintsikkaa. Saisiko näistä jotenkin säädetty jotain hienoa? Venäs, sopisiko tää toinenkin tähän? Tossa on tommonen toppi, niin mä vaan teen, tiedätkö, niinku ihan tästä samaa vihreätä. Joo. Paitsi näyttääkö tää liikaa? Kun miettii, niinku, kun ne on kuitenkin niinku toi teema on toi. Eikö se ole niinku... niin meillä pitää olla... Joo, pitää olla semmoista rusehtavaa väriä näissä joissa. Täällä on tämmönen home, mikä roikkuu. Tää tällainen. Jos mä laitan tän ruskeaksi, sitten laitetaan... Kun ainakin mitä on niinku elokuvia katsonut, niillä on aina semmoista niinku... Jos on jotain örkkejä, niin niillä on aina niinku sitten semmoista niinku omaan väriin semmoista vastaväriä. Mistä sinä löysit nuo? Täällä on tää yksi hame ainakin. Apua, tää aika stressaa äkkiä kynnet. Niin joo, mä rupesin vaan olemaan silleen, että eipäs tässä mitään. Älä. Mä laitan pädi-kynnet, tiiäksä sä, että sä saat noi superpitkät kynnet, kun täällä on tää taulu, jos sitä painaa. With siis my sitä mä oon miettinyt, miten missä on taulu. Tässä, tuossa lukee with my baddies, sitä kun painaa, niin sitten jos sä muokkaat niitä kynsiä, niin saat vielä pidemmät kynnet. Wow, kun on pitkät. Nyt on todella paha tilanne. Oliks mä mitään koodikoruja tai mitään, mikä... Se yksi on ihan hieno. Apua. Tämä on nyt stressattavaa. Meillä on minuutti 30 aikaa ja täällä on kaikki vihreitä. Kaikki nyt goblineita. Me ei olla smurfeja, vaan me ollaan kaikki vihreitä. Okei, meikki. Vähän erilainen meikki, koska mulla on niinku ihan tommonen. Mä haluan... Jos mä ottaisin tosta tommosen käsikorun, sit mä laitan sen ruskeaksi noin. Täällä missä on nää rantajutut, niin mä otin sieltä. Sit tossa on tommonen... Jos mä laitan tämän, niin sitten mulla on vähän semmoista pientä korua siellä kans, koska kuitenkin vähän semmoinen tyttömäinen goblin kyseessä. Mut sitten taas jos mulla on näin, niin mun rintsikoiden korut on vääränvärisiä. Tässä on niin kiire, että mä menen ihan niinku... Tulee ihan semmonen, että mä en tiedä mitä mä niinku laitan tälle tyypille. Ei, oh my god, mä tein nyt sen äkkiä, 3. Ja se ei edes näy se koru tuolta. Mä laitoin pääkoruun ja sit se ei edes näy sieltä. Sync with duo, yes. Joo. Muuten me ollaan taas... Niin silleen epäsynkissä. Täällä on joku kawaii wave duo. Okei, ehkä mä en sitä ota. No niin, vaikka sanoa, että tämä, joka tässä on, niin sai ehkä yhden. liian mustaa. Se sai 1 tähden. Niin, ois voinut laittaa kuosi. Taas mä unohdin. Jos käyttää noit kuosijuttuja. Mä en muuten muista, mitkä hiukset mä laitoin. En mä tiedä, mä annan tälle 3, toi on oikeesti hieno. Mut ehkä vähän liian räikeä. No joo. Mä annoin sille vaan 1, koska siinä joku mätti näenkö samaan kuin sinä, että sillä ei oo mitään? Joo. Voispa antaa niinku 0. Mä joudun antaa sille 1 tähden niinku. Sit se vielä pyörii. Parempi, jos voi antaa niinku... Jos pystyis antaa vaan 0, koska
Jotkut eivät ansaitse tähän tie. Oho, tässä on oikein tämmönen vihreyden keijukuningatar, noi siivet nyt vähän. Goblin Gardeners, en mä kyllä tiedä. Silloin siivet. Ei vitsi, vitilikonko ois laittanut ja sit vaikka laittanut ruskeaksi. Hän saa minulta 3, koska toi on itse asiassa tähän asti siis no hiukset ja no jalkajutut, mutta muuten ihan kiva. Jep. Ton vaatteet näyttää just Goblinin vaatteet. Mä ehkä laitoin vähän liian niinku... Vihreä lolita. Goblin, kuka yrittää niinku, näyttää jotain muuta. Yritetään näyttää ihmiseltä. Musta tuntuu, että yksi kirjoitti muuten Golden Cat 5 star for everyone. Musta tuntuu, että se vaan niinku muka laittaa. Sitten että sille laitetaan 5. Voi olla. Oho, toi näyttää Rorissa yhdeltä kaurishahmolta. Se saa nyt multa hän saa 3 tähteä. Joo, mäkin annoin 3. Mä taisin laittaa just tämän, mikä tälläkin on tämä vihreä sävy. Vitsi, nää on ihan hienoja. Mut joku mättää. Mä en keksi mikä tässä mättää. Mun silmää mättää nyt joku. Anteeksi, saat vaan 1 tähden. Joo, mä annoin sitten 2. Mä olin ollut silleen 3. Tässä on joku mättää. Mä oon silleen, okei, 1 alemmas. Okei, tää on ihan kaunis. Minun silmäni. Ei jatkoa. Mun silmiä särki. Siihen se jäi Okei, tästä on mekaksi. Food dab. Oh my god, tää on niin... That's majestic. Kawaii! Okei, kawaii goblin. Sen posen nimi oli Kawaii. Oh my god, okei. Tää näyttää Arielilta, joka on pukenut liikaa vihreää. Ja tää on vähän lame. Tosi simppeli. Nyt selviää. Taas 3. Kolmas! No, mä ymmärrän voittajan. Toi 2. 2 mä en ymmärrä. 2. Täyttää sitä, että se buu. Jep, mä oon silleen, haloo. Oh my god. Hyvin meni. Kiitän tätä 3. tasoa, mutta olisi silti voinut olla vaikka 2, koska... Toi oli kyllä hyvä. Jos haluatte nähdä Pakpan videon ja ette ole vielä nähnyt sitä, niin käykää kattoo Pakpan kanavalla. Siinä on eri pelit, nimittäin me nyt aletaan kuvaa sitä videoa. Ja joo. Mun mielestä me saatiin ihan hyviä sijoituksia. Me saatiin tosi hyvin, niin kuin ennätyksiä tehtiin. Eli duona kansi pelata.